Tervehdys! Mä olen viime päivinä saanut rautaisannoksen tietoa ja näkemyksiä tekoälymahdollisuuksista viestinnässä. Viikko sitten kulin Lissabonissa brittiläisen Sipri-järjestön johtajan alustuksen aiheesta, ja tällä viikolla Prokomi järjesti suuren suosion saaneen jäsentilaisuuden tekoälystä. Viesti on selvä, ja sitä tukee myös johtavien viestiöiden viestinnän pulssipaneelin tulokset. Tekoäly tulee muuttamaan työtämme isosti. Se korvaa rutiinityöt hakee tietoa, auttaa ideoinnissa ja vapauttaa aikaa sille, mitä me ihmiset teemme parhaiten. Tekoäly ei kuitenkaan uhkaa viestinnän työpaikkoja, sillä vaikka jotkut työtehtävät häviävät, toisia tulee tilalle. Viestinnän ammattilaisen työtä ei uhkaakaan sinänsä tekoäly, vaan tekoälyä käyttävä toinen viestinnän ammattilainen. No, on tekoälyssä haasteitakin. Suurimmat niistä liittyy avoimuuden puutteeseen, tiedon oikeellisuuteen ja isojen teknofirmojen vallankasvuun. Silti viestioiden asenne tekoälyyn on ehdottoman myönteinen. Kolme neljästä on joko innostunut tai toiveikas tai vähintäänkin positiivinen, mutta odottava. Nyt taitaa olla oikea aika lähteä liikkeelle. Hyvää ja aurinkoista perjantaita!